Siis, onko meillä tosiaan sosiaali- ja terveysministeri, joka ei tiedä, miten arvonlisävero muodostetaan? Siis katsokaa tätä kommenttia. Tämä on aivan uskomatonta. Ja siis ensimmäisenä asiana tämä ministeri haukkuu itse allekirjoittamaansa hallitusohjelmaa. Mutta mitäs persojen kannattaa? Te olette kauheasti kehunut sitä, että duunareilta viedään ensimmäisen sairauslomapäivän palkka. Se on teidän mielestä pelkästään hyvä asia. Mitä mieltä te olette nyt, kun persun ministerikin pitää sitä ihan paskaa?